Terve! Heitetään sininen rata. Mulla on mukana popcorni ja mintti. Katsotaan mitä tästä tulee. Se oli hyvä heitto. Näin. Joo, mikä päässä? Eep. Mene sinne oikein. Jes. Se on hyvä. Se on hyvä. Se käy. 130 tuskin menee korille putterilla, mutta tää lentää kyllä hienosti. Ihan suoraan millifeidi. On taas saan 30 väylä, niin näin. Ei putterit ei niin lämmitä tässä näin. Heitetään tuonne kaunis. Se on tosi hyvä. Nyt se sivu. On vähän pitkä. Tää on kyllä ihan törkeä vaate. Mä vaan pallo. No tästä se varmaan jatkuu. Vielä on chanssi paar. Paar. Yes. On koloa ja jollain superantsalla driverilla voi mennä korille, mutta me mennään tosta kolosta. Tommosella. Oli ihan törkeä hyvä. Tässä on Matias. Matias tuli leikkimään Raulin kanssa. Se heittää väärällä kädellä. Ja putille. Ja tässä on Rauli. Ja Rauli tuli leikkimään Matiaksen kanssa. Mä en tiedä miten mä näin putterin tuonne saan, mutta ne... Ehkä mä vaan heitän tuohon keskelle jollekin tosi pitkälle putille. No joo, se on hyvä. Se on hyvä. Putterituuri. Oho.
Okei. Terve. Okei. Joo. Se oli sellainen. Mango tai minkä? Mintti voi olla, että tarvii jopa ehkä... No en tiedä, vastana niin. Niin, mango saattaa olla jopa parempi. Otetaan mangoa. Mango. Ei kun niin sä heität vasuurilla. Niin. En sitten en tiedä. No heitä sillä. Vähän semmoista fleksiä. Okei. Katsotaan. Jep, se on liian vakaa. Ei oo. No mut se jäi sinne tosi pitkälle putille. Mä ammun ton mintiä. Tohon. Melkein korissa. Oi. Lähtikö se tosi paljon? No, se on ihan tuolla alhaalla. No niin. Ja nyt täällä rupää sataamaan. Ihan just lähdetään kotiin. No niin. Nyt on hyvän näköistä. Mennään niin yläpäällä kiinni. Tulee sen verran. No niin. Ei saa takkia. Nee. Kyllä me tää heitetään, mutta eiköhän jatketa harjoittelua sen. Pitääkö heittää tonne, kun tuolta tulee? Kiekkokin on läpi märkä. Ei mitään, kato. Se on aika hyvä. Keskellä. Se toi ihan putilla. Jep. Vähän liian korkea. Heitä sää parempi. Popcorn. No ei, se oli tässä aika hyvä. Heitäpä, se on meidän nyt distance-skapa. Mä heitin 130 metriä. Tää laittaa semmosen Hyssy. tuonne ja... Niin pitäis. Onko sulla toista? Heitäpä se siihen. Nyt tiedetään. Laittaa tonne noin. Terve! Sä saat tuon korille. Niin. Onko vielä? Ei oo ennen. Muy bueno.